No niin, morjesta. Tässä on Peltosen Esa, TP-metsästä, ja tehdään tämmönen yksi toivevideo. Eli pyydettiin talvella tapahtuvasta lumikenkäraivuusta videota, ja sä oot ehkä niitä harvoja Suomessa, jotka on sitä vähän enempi tehnyt. On sitä yritetty ainakin, niin moro vaan. Niin, kerro kokemuksia, minkälaiset lumikengät olisi hyvät ja vaatiiko se tekniikalta jotakin. Ja... lumikenkiä on itse kokeillut ainakin 5 erilaista. Ja nämä nykyiset lumikengät on tupsin lumikengät. Minun mielestä olennaiset ja tärkeät on raivauslumikengissä se, että niissä on mahdollisimman vähän pieniä reikiä. Eli kannot pistää kumminkin läpi ja silloin ne reijät, mitä on lumikengissä, niin ne olisi mahdollisimman isokokoisia. Eli niihin ei jäisi käytännössä kantoju. Tekniikka ero siinä, että yleensä ihan pienimpiin taimikkoihin ei mennä ollenkaan, että ne on nuormetahoitoja tai ennakkoraivauksia. Ja silloin kun se on suurin ero siinä, että kun raivataan, niin ainakin itse kun sulamaan aikaa raivaan, niin pyrin välttämään kävelyä siellä, missä on kaadettu puustoa, jos on aina helpompi liikkua puustoa. Lumikengillä pyritään kävelemään siellä, missä on jo kaadettu puita, eli ohjataan myös kaadot sille, että sinä pystyt kävelemään latuksien ja niiden runkojen päällä. Se antaa lisää kantavuutta, varsinkin nyt kun on hankkeen 1,5 metriä ja tyveet on kumminkin sulat, että pystyy sahamaan lyhyenkin kantaa. Se on suuri ero minun mielestäni. Sen verran on ollut asian kanssa tekemisissä, että tuota kannon pittuudesta alkaa keskustelu välittömästi. Niin, mikä on sinun ajatus asiasta? Varsinkin jos ennakko raivataan, niin tietysti silloin kun moton koura työnnetään tyveen, niin tyveet pitäisi saada mahdollisimman lyhyeksi. Sen minä ymmärrän ihan täysin, mutta sitten taas kun pystymme tästä, jos on aukko tai muuta, niin ihan niin urakoitsijana kunnon metäomistajana mulle on ihan sama, onko se kanto 40 senttiä vai 10 senttiä, koska se kumminkin lahho 3 vuoteen lehtipuukanto täysin. Niin muun muassa Virossa sahaavat tarkoituksella pitkään kantoon, koska se lahho se kanto siihen, se ei juuri veso samalla lailla kuin kytkanto. Minkälainen on sinun arvio työn tuottavuudesta? Ei häviä sulalle maalle käytännössä yhtään, jos vaan tietää mitä tekee siinä. Sitten taas se ihan pieni räippä, niin se on lumen alle painautunut, niin se jopa nopeuttaakin jossain olosuhteessa. Samoin sitten jos on semmoisia remekkohteita tai muuten pehmeitä, niin talvella ne on monesti parempia raippia. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Siinä oli nopea tiivistys. No niin. Kiitoksia. Kiitos.